ette murehtisi niin kuin ne, joilla ei toivoa ole. Tämä on vähän erikoinen teksti helluntaiksi. Ette murehtisi niin kuin ne, joilla ei ole toivoa. Jos kerran Jeesus on kuollut ja noussut ylös niin kuin uskomme, niin samalla tavoin Jumala myös on Jeesuksen kautta tuova poisnukkuneet esiin yhdessä hänen kanssaan. Tämä me sanomme teille Herran sanana. Me, jotka olemme elossa ja jäämme tänne Herran tulemukseen, emme suinkaan ehdi poisnukkuneiden edelle. Sillä itse Herra on tuleva alas taivaasta käskyhuudon ylienkelin äänen ja Jumalan pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Ylösnousemuksen ihme ja se, että se päivä on jossain tulevaisuudessa, se antaa meille valtavan toivon uskovina. Kaikki ei lopu siihen, mitä me nähdään täällä maan päällä ja mihin se täällä näyttää päättyvän tuonne haudan synkkyyteen. Vaan Raamattu kerta kaikkiaan se lupaa meille, että on tulossa ylösnousemuksen päivä. Ja silloin me noustaan uskovina tuonne ylös Herraa vastaan ja me saamme iankaikkisesti olla hänen kanssaan. Tämä on valtava toivon lähde mun elämässä. Se on semmoinen asia, että silloin kun asiat menee pieleen, ja näyttää hankalalta ja näyttää, että tämä maailmakin koko ajan synkistyy ja näyttää siltä, että ihmisiä ei yleensä kiinnosta hengelliset asiat eikä totuus. Niin valtaa semmoinen niin kuin ahdistus välillä ja tulee semmoinen mieli, että mitä tästä on hyötyä. Ja Raamattu kuitenkin sanoo, että meidän tulee olla valona ja suolana tässä maailmassa. Mutta mitä tästä on hyötyä, jos ihmiset kerta kaikkiaan ne eivät välitä yhtään mitään? Ja sellaisena hetkinä, kun ajattelee omaa tulevaisuutta ja ajattelee sitä valtavaa löytöä, minkä on saanut löytää Jumalan sanasta ja kokea omassa elämässään, niin se tuo semmoisen lohdutuksen ja semmoisen toivon ja eteenpäin suuntautuvan ajatuksen, että eräänä päivänä kaikki muuttuu ja se on täysin mahtavaa ja täydellistä. Nyt vaikka me asutaan minkälaisen vajavaisuuden keskellä hyvänsä, ja vaikka puutteita on kuinka paljon, niin eräänä päivänä tämä tilanne on täysin toinen, koska Jeesus on tulossa takaisin. Siinä on meidän toivomme. Siihen ankkuroituu meidän uskomme. Se on se, minkä tähden me kilvoitellaan tässä elämässä, koska se ei pääty tänne, vaan se päättyy tuonne kirkkauteen, koska me uskossa pysymme häneen. Jeesus itse on osoittanut meille sen tien. Ja täällä sanotaan näin, että lohduttukaa siis toisianne näillä sanoilla. Me tarvitaan lohdutusta elämässä. Lohdutus on semmoinen asia, jota tarvitaan silloin, kun asiat ei ole oikein hyvin mennyt. Silloin, kun tuntuu, että jutut ei luista sillä tavalla, kun olisi toivonut. On vastoinkäymistä, on surua, on murhetta elämässä, on taistelua. Silloin tarvitaan lohdutusta. Ja Raamattu sanokin, että Jumala on lohdutuksen Jumala. Täällä korintolaiskirjeessä sanotaan näin. Ensimmäinen luku ja kolmas jae. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala. Ja Isä, laupeuden Isä ja kaiken lohdutuksen Jumala. Jumala on lohdutuksen Jumala. Ystävä, jos sinä tarvitset lohdutusta tänä iltana, niin Jumala on se lohdutuksen Jumala, joka haluaa lohduttaa sinua. Mikä ikinä on murheisi syy. Hän lohduttaa meitä kaikissa ahdistuksissamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikenlaisissa ahdistuksissa. Jumalan lohdutus, jota me koetaan, me voimme sitten jälleen sitä antaa toisille. Luovuttaa sitä toisille niissä tilanteissa, missä he kaipaavat ja kokevat lohdutusta. Raamattu sanoo myös apostolien teossa 14.22, minkä takia me todella tarvitaan tätä lohdutusta. Ja siellä Paavali luen jakeen 21 ja sitten tuon 22. Julistettuaan evankeliumia siinä kaupungissa ja tehtyään monia opetuslapsiksi, apostolit palasivat Lystraan
Ikonioon ja Antiokiaan. Ja sitten tämä jae 22 sanoo näin. He vahvistivat opetuslapsia, kehottivat heitä pysymään uskossa ja sanoivat, monen ahdistuksen kautta meidän on mentävä sisälle Jumalan valtakuntaan. Monen ahdistuksen kautta. Uskoville ei ole luvattu mitään helppoa tietä. Tämä puhe oli opetuslapsille. Pysykää uskossa ja sitten heti perään. Monen ahdistuksen kautta me joudutaan menemään sinne Jumalan valtakuntaan sisään. Elämä on täynnä ahdistuksia. Elämä ei ole helppoa. Pääosiltaan elämä ei ole helppoa. Ja se on normaalia elämää silloin, kun me koetaan vastoinkäymisiä myös. Haasteita omassa elämässä. Koska niiden haasteiden kautta me myös kasvetaan uskolla. Jos näin ei olisi, niin me ei todellakaan voitaisiin kasvaa. Helppo elämä, se on harha. Ja sitä me havitellaan. Ihmiset havittelee helppoa elämää. Ajattelee aina, kuinka mä voisin helpommin elää tätä elämää. Mikä auttaisi niin, että mulla olisi mukavampi, helpompi olla. Voisi ottaa iisisti. Ja kaikki menisi niin kuin tyynesti eteenpäin. Sellaista elämää ei löydykään. Sitä ei ole luotu, se ei ole tätä luomakuntaa, vaan monen ahdistuksen kautta. Oletko valmistunut ahdistuksiin? Olet varmasti kokenut jo niitä. Se on normaalia uskovan elämää. Se kuuluu tähän. Wigglesworth sanoi näin, että suuri usko tulee suurista koettelemuksista. Suuri usko tulee suurista koettelemuksista. Niiden koettelemusten keskellä se usko kasvaa. Luottamus Jumalaan kasvaa. Ja se on arvokasta. Kaikista onnellisimmat ihmiset elämässä ovat sellaisia ihmisiä, joista on hyötyä toisille. Ihminen, joka voi palvella, olla jollekin toiselle hyödyksi, edes auttaa elämässä. Jeesus tuli palvelemaan, hän osoitti meille palvelijan roolin, mitä se todella on elää jumalisesti tässä maailmassa. Se on sitä, että me voidaan olla palvelemassa ja auttamassa toisia. Se on se elämä, joka tyydyttää. Se on se elämä, joka kannattaa. Se on se elämä, joka antaa sisällön. Ilman palvelemista ei löydy sellaista sisältöä elämään. Ja jos me aina halutaan vaan, että mulla on helppoa ja minua palvellaan ja kaikki on niin kuin kotiin päin, niin me koetaan aina tyhjyyttä. Ihminen on luotu palvelemaan. Elämän tarkoitus löytyy siitä, että me uskallamme ottaa vastuuta itsestä, omasta elämästä, omista tekemisistä, jopa tulevaisuudesta. Uskoon tulo on sitä, että ihminen ottaa vastuuta omasta iankaikkisuudesta. Hän ajattelee haudan tuolle puolelle ja ottaa vastuuta siitä, että minähän olen vastuussa omista teoistani. Minä joudun eräänä päivänä seisomaan kaikkivaltaan Jumalan edessä ja vastaamaan siitä, kuinka suhtautuin evankeliumiin. Ja Raamattu sanoo, että evankeliumi, se on Jumalan voima itsekullekin pelastukseksi. Jokaisen, joka uskoo. Ja Pauli sanoo, minä en häpeä evankeliumia. En häpeä, koska siinä ilmestyy Jumalan voima. Jumalan sanassa ilmestyy sellainen voima, joka muuttaa elämää. Ja tässä on meidän toivomme ja tässä on meidän julistuksemme ydin. Että tässä sanassa löytyy sellainen elämä, joka voi todella muuttaa ihmisen. Antaa sisällön, antaa tarkoituksen, ei ainoastaan tässä elämässä, vaan iankaikkisuuteen asti. Ja tämä on se ihanuus, joka uskovalla tulee olla todellisuutta. Mutta onkin se meillä todellisuutta joka päivä. Se on vaikea elää tätä todellisuutta joka päivä. Ja sen tähden meidän tarvitsee tulla kokouksiin ja kuulla ja innoittaa toinen toisiamme ja rohkaista toisiamme eteenpäin. Näinhän Raamattu meille kehottaa. Kuinka tärkeää on se, että uskova kokoontuu yhteen. Se, että me otamme vastuuta, niin se voi olla jollekin lapselle ja nuorelle vaikka sitä, että pettää oman sängyn ja siivoa oman huoneen. Mutta jos alkaa ottamaan vastuuta,
niin ihminen löytää jotain tarkoitusta ja sisältöä olemassaololleen. Se voi lähteä pienestä. Ihminen, joka on luisunut oikein niin kuin syrjään elämässä ja on näin, voisi sanoa, sivuraiteilla elämässään. Niin jos ottaa vaikka pieniä askelia siitä, että rupeaa ottamaan vastuuta omasta elämästään, se antaa uutta pontta ja intoa nousta ja tehdä enemmän. Vastuu kasvaa. Vastuu tuo sisältöä. Haluaisin puhua teille, ennen kuin kosketaan tätä helluntai-aihetta tänään, sillä tänään on helluntai. Ja se on valtavan tärkeä päivä. Pyhän Hengen kasteen päivä. Pyhän Henki tuli ja täytti apostolit, täytti ne 120 siellä ylähuoneessa. Ja sama voima on meillä saatana tänä päivänä. Mutta sitä ennen mä haluaisin sanoa näin, että joka aamu kun me herätään, niin meillä on vastassa 3 vihollista. Ja me ei useinkaan ajatella sitä päivän mittaa. Mistä tulee se ahdistus, mistä tulee ne vaikeudet. Ne vastoinkäymiset meidän elämässä, mutta meillä on joka päivä, kun me silmämme avataan, niin meillä on 3 vihollista vastassa heti. Ja mä haluaisin koskettaa näitä 3 vihollista. Ja ensimmäinen näistä on maailma. Raamattu puhuu maailmasta. Mikä on maailma? En ruvennut tutkimaan sitä kovin syvällisesti, mutta se on minun mielestäni näin. Vallalla oleva ideologia ja arvomaailma, kuinka ihmiset ajattelee elämää ilman Jumalaa. Koska Raamatussa maailma ja Jumalan tahdon tekeminen, ne ovat aina vastakohtia. Maailman henkeen ei kuulu Jumalan palveleminen, hänen seuraamisensa. Maailma on jotain sellaista, joka ihmisvoimin pyrkii tekemään saavuttamaan päämäärä ja sulkee pois Jumalaa. Tämä on maailma, maailman henkeä. Ja Jeesus sanoi näin, että 16. maailmassa teillä on mitä? Ahdistus. Maailmassa teillä on ahdistus. Se on yksi niitä lupauksia, joita kukaan meistä ei sano, että kiitos Jeesus tästä lupauksesta. Kuka ei halua omistaa tällaista lupausta. Mutta niin Jeesus vaan sanoi, maailmassa teillä on ahdistus. Se kuuluu uskovan elämään, kun elämme tässä maailmassa, sillä meissä on eri henki ja me elämme eri asialle ja arvomaailmalle. Maailma muuttuu koko ajan. Oletteko se huomannut? Mä täytän tänä vuonna 64 ja sen varmasti kuvasta näkee aika selvästi. Ja mä tiedän sen, että siitä kun mä lähdin 13-vuotiaana täältä Suomesta Australiaan, niin koko maailma on muuttunut hyvin paljon. Valtavasti tämä maailma muuttuu jatkuvasti. Ja kiihtyvällä nopeudella. Teknologia tuo sitä tullessa sitä kiihdytystä tähän maailman kuvaan ja elämään. Ja 1945 jälkeen tiedätte, että toinen maailmansota loppui silloin ja kosketti voimakkaasti myös Suomea tämä toinen maailmansota. Kiitos Jumalalle, että säilytettiin itsenäisyys. Niin tätä aikakautta ruvettiin kutsumaan nimellä postmodernismi-aikakausi. Modernismin aikakausi oli sitä ennen, 1800-luvun lopulla, 1900-luvun alkupuolella. Sitten sodan jälkeen se muuttui, tämmöinen ajattelu tuli valloille, että tämä mitä tapahtui toisessa maailmansodassa, me ei haluta sitä. Ajatus rupesi muuttumaan, ideologiat rupesi muuttumaan ihan erilaiseksi, koko maailman systeemi ja ajattelu alkoi muuttumaan. Ja siitä seurasi määrätynlainen ideologia. Ja haluaisin nyt koskettaa tätä ideologiaa, mikä siitä on seurannut aina tänne näihin päiviin asti, tänne asti. Ensinnäkin postmodernismi, niin se on, siinä ei ole järjellistä ajattelua. Se ei ole rationaalinen. Siinä ei tarvitse olla järjellistä ajattelua, se on irrationaalinen ja siinä nousee pinnalle niin sanottu tunteellisuus. Siis se ei ratkaise
että mahtuuko se mun jälkeen vai ei, pystynkö mä sen täällä jaottelemaan mun ajatusmaailmassa vai ei, vaan se on tärkeää, että miltä musta tuntuu tässä hetkessä. Se on tärkeää. Tunteellisuus. Ja jos te ajattelette tämän päivän ihmistä, niin se on hyvin tunteellinen. Se elää tunteiden pohjalta. Kaikki on suhteellista. Ei ole mitään sellaista absoluuttista, ei ole mitään yleistä maailmanlaajuista totuutta. Kaikki on suhteellista, miten ihmiset ajattelevat. Eräs henkilö sanoi mun vaimolle, sanoi, että minä olen kiitollinen siitä, että minulla ei ole sama totuus kuin sinulla. Siis totuus on yksilöllinen. Kuinka minä tulkitsen totuutta, kuinka minä tunnen sisimmässäni, mikä on totuus. Miten minä siivilöin henkilökohtaisesti totuuden itseni kautta. Kaikki on sattumaa ja lyhytaikaista. Teknologia ja media on erittäin tärkeää tässä mukana. Menneisyys ei merkitse ainoastaan nykyhetki. Siis toisin sanoen historiasta ei voi edes oppia mitään, koska se vaan on. Unohdetaan koko juttu ja eletään tätä hetkeä. Mitä me saadaan tästä hetkestä irti, niin sitä eletään nyt. Tätä on postmodernismi. Siis skeptisyys on vallalla, skeptikkoja löytyy joka nurkasta, suhteellisuus, syiden ja perusteiden väheksyminen, ei välitetä. Ja mulla on aina ollut erittäin tärkeää, mä elän tuossa aikaisemmassa aikajaksossa, siis ennen 1945, se sopii minun hirveän hyvin. Mä elän sen, siinä aikajaksossa, koska mulle merkitsee esimerkiksi se, että arkeologia, kun Pyhältä maalta ja Egyptistä ja sieltä ympäristöstä tehdään arkeologisia löytöjä, niin ne kaikki todistavat Raamatun totuuden paikkansa pitävyyden puolesta. Ne on mulle todistusaineisto, joka rohkaisee minua, että Raamattu pitää paikkansa. Sieltä löytyy henkilöitä jostain kivistä kirjoitettuna tai jostain kolikosta, jotka on Raamatun henkilöitä täältä näin. Joita on Raamattua, joka pidetään satukirjana. Arkeologia todistaa sitä todeksi. Mutta tämän päivän ihminen ei välitä todistusaineistosta. Hän vaan välittää siitä, mitä hän tuntee ja kokee tässä hetkessä. Ja olen ajatellut, kuinka voi tämmöisen ihmisen yleensäkään saavuttaa. Ja tämä on valtava petos maailmassa, mikä on tällä hetkellä menossa. Ja tätä kuvaa sellainen asia, kun saatoin katsoa telkkarista ohjelmaa Dr. Phil. Jotkut teistä saattaa tietää, en tiedä näkyykö se Suomessa. Ja siellä oli afrikkalais-amerikkalainen nuori neitonen, ehkä 16-18 ikäinen haastateltavana. Tumma ihoinen musta, niin kuin me sanotaan, Amerikan musta. En tiedä, sekin kuulostaa musta rasismilta, mutta joka tapauksessa. Ja tämä tyttö oli siinä ja sanoi, että minä olen valkoinen. Ja Dr. Phil kysyi häneltä, että no kuinka sä näin ajattelet? No, se on mun identiteetti. Minä olen valkoinen. Ja siinä vieressä istui hänen äitinsä, joka oli musta, ja hänen nuorempi velinsä, joka oli myös musta. Eikä se riittänyt, että hän sanoi, että minä olen valkoinen, valkoihoinen, vaan hän oli myös rasisti, ja hän sanoi, että hän ei oikeastaan pidä noista Amerikan mustista, että ne on laiskoja ja ne on tyhmiä. Paitsi tietysti mun oma äiti ja veli. Ja he olivat mustia ja he sanoivat, että no etkö sä ole ihan samaa ihonväriä kuin minä. Mutta kun ihminen kieltää tosi asiaa, niin se on ihan sama, mistä hän ottaa sitten sen identiteettinsä. Hän tunsi, hän koki, hän halusi olla valkoinen ja hän väitti kiven kovaa, että minä olen valkoinen. Mitä siihen sanoo? Transseksuaalisuus on ihan sama juttu. Se ei välitä siitä, mitä biologia sanoo. Se ei välitä siitä, mitä fysiologia sanoo. Ei välitä siitä, mitä tiede sanoo. Vaan mitä minä koen täällä. Mikä minun identiteetti on täällä. Niin sen mukaan mennään. Miten tähän löytää vastauksen? Koska kriteeri on vaan se, mitä minä koen ja tunnen ja haluan täällä.
Ja jos ihminen syöttää itselleen määrätynlaisia ajatuksia tarpeeksi kauan, niin ihminen voi vaikka kuvitella olevansa kenguru. Siis mihin se loppujen lopuksi päättyy, jos me tälle linjalle lähdetään? Koska nyt ollaan hyljätty talonpoikaisjärki. Selvä maalaisjärki on pois tästä pelistä. Tämä on meidän maailmankuva tänä päivänä. Se kuva on mitä valtaosa ihmisen nykyään ajattelee. Eräs kaveri käveli kadulla ja hän haastatteli siellä semmoisia 25-30-vuotisia aikuisia. Ja hän kysyi yhdeltäkin, että jos minä sanon sinulle, ja pani mikin hänen suuhunsa sitten sanoi, jos minä sanon sinulle, että minä olen 6 jalkaa pitkä kiinalainen, ja hän oli valkoinen kaveri, niin mitä sä sanot sille? No, vastaus oli aivan ympäri pyörä. No, jos sä koet nyt olevasi, en mä tiedä, onko sun suvussa kiinalaisia, onko sun taustaa mitä kiinalaista. Tällaisia vastauksia. Miksei kukaan voi sanoa, että kuule äijä, kato peiliin. Sä et todellakaan ole kiinalainen. Aivan sama kuin tälle mustalle tytölle, että kato nyt peiliin, mikä se väri on. Mä en voi sanoa mitään muuta kuin, että me eletään hullussa maailmanajassa. Ja meidän täytyisi jotain järkeä pystyä tuomaan tähän maailmanaikaan. Maailma on meidän vihollisemme. Se yrittää viedä maata jatkuvasti meidän jalkojen alla. Uskon elämästä. Viedä pois meidän ilmaisuoikeuden. Tätä vastaan hyökätään tänä päivänä. Mikä voittaa maailman? Mitä Jeesus sanoi? 1. Johanneksen kirje 5:4. Anteeksi, täällä sanoo näin, täällä Jaakobin kirje, James 4:4. Te avionrikkojat, ettekö tiedä, että maailman ystävyys on vihollisuutta Jumalaa vastaan? Joka siis tahtoo olla maailman ystävä, siitä tulee Jumalan vihollinen. Se on niin eri henki maailmassa. Ja Johanneksen kirjassa 1. kirje 5:4-5 siellä sanotaan näin, ja mä luen sen, koska se on erittäin hyvä kohta meille uskoville. Kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Kaikki, mikä on syntynyt Jumalasta, voittaa maailman. Ja tämä on se voitto, joka on voittanut maailman, meidän uskomme. Amen. Kuka voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Meillä on voitto uskon kautta Jeesukseen. Mikä ihana varmuus meille uskoville. Jumalan sana vakuuttaa, että meillä on voitto hänen kauttaan ja hänen kauttaan ainoastaan. Ei mitään muuta kautta. Kakkosvihollinen, joka meillä on joka aamu vastassa, on oma liha. Mä en nyt tarkoita tätä nipistettävää osaa meistä. Tämä osa on niin kiinnittävää ihan. Vaan mä tarkoitan sitä vanhaa luontoa, langennetta luontoa, joka meissä on jo, joka Raamatun mukaan uskon kautta on ristiinnaulittu Kristuksen kanssa. Että se pitäisi olla siellä ristillä ja sitten vielä sanotaan, että me ollaan kasteen kautta haudattu kuolemaan. Jokainen, joka meistä on ottanut kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, niin me ollaan haudattu. Me haudattiin se vanha aatu, vanha luonto, ettei se enää eläisi eikä sieltä nousisi ylös ja vaikuttaisi meidän elämässä. Mutta se vaan jostain syystä se näyttää, että siellä on kuitenkin sellaista määrätynlaista heikkoutta. Ja Raamattu sanoo aivan selvästi, että tapa millä me voitetaan, tapa millä me voidaan elää puhdasta ja pyhitettyä elämää Jumalalle, on siinä, että meidän mielemme saa uudistua.
Että saa päivä päivältä uudistua Jumalan sanan kautta, että me otetaan ohjeet täältä eikä maailmasta, ei toisilta ihmisiltä. Muuten mulla on ihan yksi sama, mitä te ajattelette. Minusta tai tästä puheesta tai yleensäkään asioista. Mä en oikein välitä siitä, mitä minäkään ajattelen asioista. Ainoa asia, mistä mä todella välitän, on se, mitä Jumala ajattelee asioista. Tämä on se, mihin mä haluan yrittää pitäytyä ja löytää täältä vastaukset elämään. Koska mä tiedän, että tämä kestää iankaikkisesti. Tämä on muuttumaton. Tämä ei muutu. Maailma muuttuu. Ihmismielipiteet muuttuu jatkuvasti. Tiede muuttuu ja tiede muuttaa kantaessa aina ja aina lähemmäs vaan Raamattua. Tämä on varma. Tämä on se pohja, jolle rakentaa. Mielipiteet ei hyödytä ketään, ellei ne mielipiteet löydy ja täältä ammenneta täältä Jumalan sanasta. Oma liha. Roomalaiskirje 13.14 sanoo näin, että pukekaa päällenne Herra Jeesus Kristus, älkääkä niin pitäkö lihastanne huolta, että himo herää. Pukekaa päälle Jeesus Kristus, älkää paijatko sitä lihaa. Älkää paijatko ja hakeko sitä mukavuutta ja aina vaan helppoutta ja aikun saa nauttia elämästä liikaa niin, että himot herää. Huomaatteko, mitä kautta ne himot herää? Jos me pidetään liikaa huolta meidän lihasta. Liikaa paijataan itseä. Liikaa ruokitaan vääriä asioita omassa elämässä. Viihde on yksi valtava asia, mikä tänä päivänä vie meiltä aikaa. Viihde. Me ruokitaan itseämme valtavasti viihteellä. Ja sieltä ammennetaan kaiken näköistä omaa elämäämme. Se on mukavaa, kun sitä katsoo ja kokee. Ja ne elämykset on aivan mahtavia. Ja sitten vähän ajan päästä, niin onkin vaan tyhjyyttä. Ei se anna mitään. Se on Hollywoodin tuotetta ja se on tyhjyyttä. Tai sitten näitä soap operas, mitä täällä Suomessakin näytetään. Siinä on vaara siinä elämän helppoudessa ja mukavuudessa, koska se johtaa valvomattomuuteen. Ja mitä Jeesus sanoi valvomisesta? Toinen Timoteuskirje 3:2 sanoo näin, mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahan ahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia vanhemmilleen, tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, ja se jatkuu. Kaksi ensimmäistä asiaa oli tässä näin nämä, että itse rakkaita ja rahan ahneita. Minä. Kaikki, mitä mä voin haalia, vaan tänne päin. Mä olen aina saamassa, mutta en ole antamassa. Tämä on nykyyhteiskunta, elämä, missä eletään. Hyvin paljon. Älkö tämä olko meillä päällimmäisenä, että mitä me saadaan itsellemme kokonaan. Vaan kuinka me voidaan antaa, kuinka me voidaan luovuttaa, kuinka me voidaan olla edes auttamassa. Vaikuttamassa jotain positiivista tässä maailmassa. Jeesus sanoi näin valvomista, valvokaa ja rukoilkaa, ette joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta lihaa on heikko. Kuinka me voidaan varjeltua lihan kiusauksilta? Niitä kiusauksilta, jotka vetoaa siihen vanhaan luontoon, langenneeseen luontoon. Jeesus sanoi, valvokaa ja rukoilkaa. Pitäkää silmällä itseänne. Pitäkää silmällä kaikkea sitä, mitä te hallitte omaa elämänne, mitä te vastaanotatte näiden aistien kautta. Valvokaa sitä. Meillä on vastuu. Mulla on vastuu mun hengellisestä elämästä. Mulla on vastuu, mitä mä edustan. Teekö mä asioita Jumalan kunniaksi? Näkyykö minussa Kristuksen elämä? Mikä on se motiivi, minkä takia esimerkiksi mä seison tänä iltana tässä näin? Onko se halu auttaa? Onko se halu tuoda totuutta esille julki?
Onko se halu avata jotain sellaista, joka sytyttää? Vai onko se vaan sitä, että kunhan mä saisin itse loistaa täällä parasvaloissa? Mitkä on meidän motiivit, kun me eletään elämää ja tehdään asioita? Mikä sytyttää meitä? Mihin me pannaan aikamme ja tarmomme ja rahamme ja koko elämämme? Mulla on nyt 1,5 vuotta, mä oon elänyt semmoista vaihetta, mä päätin Australiassa sen jälkeen, kun me Papua Uudeltakinnalta palattiin sinne. Mä päätin, että nyt yksinkertaistetaan elämää. Kaikki semmoinen ylimääräinen mä rupean määrätietoisesti karsimaan pois. Kaikki semmoinen tarpeeton. Kaikki semmoinen, joka vetää ja vie aikaa ja mielenkiintoa liian paljon. Mä karsin pois koko ajan omasta elämästä. Sitä on nyt 1,5 vuotta tapahtunut. En mä tiedä, tuleeko sitä ikinä valmista. Tuntuu olevan niin paljon asioita. Mutta jotenkin tuntuu vaan siltä elämässä, että pohjasointu on tyyneys, lepo, rauha. Semmoinen varmuus, sydämen varmuus asioista. Ei tarvitse hätäillä. Elämä ulkonaisesti ei se ole sen kummempaa. On vastoinkäymistä ja on haasteita ja sitä sun tätä tulee vastaan. Mutta jotenkin täällä sisimmässä vaan on tyyneys. On helppo hengittää. On ilo. On rauha. On lepo. Ja se tuntuu todella, todella hyvältä ja semmoiselta kantavalta voimalta. Galatalaiskirjassa 5.16 Paavali sanoi näin, että vaeltakaa hengessä, niin ette toteuta lihan himoa. Tämä vie meitä jo nyt helmupäivä kohti. Vaeltakaa hengissä, että pyhä henki saa ohjata meitä, että me ollaan ensinnäkin me ollaan avoimia pyhälle hengelle. Me totellaan pyhää henkiä. Me ollaan sensitiivisiä kuulemaan, mitä pyhä henki meille sanoo. Meillä on avoimet korvat, meillä on aikaa kuunnella, meillä on aikaa Jumalalle. Niin, että me voidaan totella hänen ääntään ja kuulla hänen ääntään. Pyhä henki on persoona, elävä persoona, joka haluaa olla yhteydessä meidän kanssamme. Joka haluaa puhua meille. Vaikuttaa meidän elämässä. Mutta kuinka usein me suljetaan pyhä henki pois. Ja juuri pyhä henki tuo sen elämän, taivaan tuoreuden, sen voiman. Sen annoksen aina taivaasta meidän elämään, mitä me kussakin tilanteessa tarvitaan. Tämä ei riipu sinun voimista eikä minun voimista tämä usko elämä. Se varmasti on tuomittu epäonnistumaan, jos on meidän omista yrityksistä kiinni. Vaan se on siitä kiinni, että Jumala saa antaa meihin oma voimansa. Oma itseään, omaa elämäänsä vuodattaa meidän yllämme. 3. asia, joka vaikuttaa ja joka on vihollinen meidän elämässä, on paholainen. Nykyajan ihmiset nauraa sille, että on joku paholainen. Se on joku sarvipää ja sillä on semmoinen punainen juttu päällä, tiukka, mikä se on. Juttu päällä ja sillä on se häntä siellä jossain tuolla ja se tekee kaikennäköisiä hassuja juttuja. Naurettava. Mutta Jeesus koki paholaisen kiusauksen todellisen. Kohtasi kasvoista kasvoihin. Siellä 3 eri kiusausta erämaassa, kun Jeesus oli paastanut 40 päivää. Jeesukselle paholainen oli todellinen. Ja paholaisen pitäisi olla myös todellinen meillä. On sellainen läpikotaisin paha yksilö, jossa maailmassa vaikuttaa enkelivaltoinen ja voiminen, joka pyrkii tuhoamaan, jonka ainoa agenda, jonka ainoa niin kuin agenda, onko se suomea? Tehtävä, tarkoitus, päämäärä on varastaa, tappaa ja tuhota. Varastaa, tappaa ja tuhota. Sitä hän tekee. Jeesus sanoi hänestä, että hän on myös valehtelija. Raamattu sanoi, hän on kiusaaja. Ja koko ajan tämä päätarkoitus on vain tuoda tuhoa elämään. Ajatelkaa ihmisiä, jotka eivät ole Jumalan suojeluksen alla.
jotka avaavat tietämättään portteja, tajuamattaan, että on tällainen voima maailmassa, joka vaikuttaa, jonka ainoa tehtävä ja halu ja tarkoitus on tuhota ihmiselämää, vastustaa Jumalan tekoja. Sillä sitähän nämä kolme asiaa on, vastustaa Jumalan tahdon toteutumista meidän elämässämme. Eräs mielenkiintoinen kohta Raamatussa on Matteus 16, 22 ja 23. Siellä Jeesus on juuri opetuslapsilleen kertonut siitä, että hän on menevä Jerusalemin ja siellä joutuu ylipappien ja kirjanoppineiden käsiin. Ja he sitten ristiin naulitsevat hänet. Niin jae 22. Matteus 16, 22, siellä sanotaan näin, että silloin Pietari otti hänet erilleen ja rupesi nuhtelemaan häntä sanoen, Jumala varjelkoon Herra, älköön se sinulle tapahtuu. Mikä oli Jeesuksen vastaus tähän? Jeesus kääntyi ja sanoi Pietarille, mene pois minun edestäni, saatana. Sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumalan, vaan sitä, mikä on ihmisten. Erittäin avaava kohta Raamatusta tajumaan sitä, että joku ihminen, Pietari Jeesuksen seuraaja, yhtäkkiä ajatellen inhimillisesti asioita, tajumatta mikä Jumalan kokonaissuunnitelma on, että Jeesuksen täytyi kuolla ihmiskunnan syntien puolesta, rupeaa selittämään, että tämmöinen ei saa tapahtua sinulle. Vetoamaan Jeesuksen tunteisiin ja sanomaan, että ei, tämä ei saa tapahtua sinulle. Ja Jeesus sanoo, toi tuli saatanasta. Ei Jeesus tarkoittanut, että Pietari on saatana, mutta se ajatus tuli saatanasta. Koska saatana yrittää tehdä tyhjäksi Jumalan tarkoitusperä ja suunnitelma. Ja sitten hän sanoo näin, että sinä et ajattele sitä, mikä on Jumala, vaan sitä, mikä on ihmisten. Saatana aina keskittyy ajattelemaan sitä, mikä on ihmisten, ihmisille tärkeä. On se sitten muoti tai on se sitten viihde tai on se, se on omaisuus, valta, kunnia, mikä hyvässä se on, mikä on ihmisille tärkeä. Hän keskittyy juuri siihen ja korottaa sitä ihmisissä. Että ihmiset siihen lankeaa. Sinä ajattelet vain sitä, mikä on ihmisten, eikä sitä, mikä on Jumala. Ja tämä juuri erottaa sen, että mistä lähteestä asiat on. Vastustaako se Jumalan valtakuntaa, joku ideologia, ajatus, puhe? Vai onko se Raamatun mukaista ja tukee Jumalan valtakuntaa ja edistää Jumalan valtakuntaa? Siitä me nähdään, mistä se alkuperä on. Ja Jeesus sanoi heti, väisty, saatana, tuo tuli sieltä lähteessä ja Pietarin suuntaan. Raamattu sanoo, kutsuu myös tätä paholaista tämän maailman jumalaksi. Koska hänellä todella on iso valta tässä maailmassa ja se käy ilmi on noista kiusauksista, jotka hän toi Jeesukselle siellä erämaassa. Vielä luen tästä ensimmäinen Pietarin kirje 5, 8 ja 9. Olkaa raittiita, valvokaa, teidän vastustajanne paholainen kulkee ympäri kuin ärjyvä leijona etsien, kenet voisi niellä. Vastustakaa häntä uskossa lujina. Tehän tiedätte, että samat kärsimykset täytyy veljennekin kestää maailmassa. Olkaa raittiita. Tiedätkö sen, että ihminen voi olla juopunut muustakin kuin viinistä tai alkoholista? Silloin kun ajatusmaailma on sekaisin, ihminen on aivan kuin juopuneessa tilassa, ei pysty arvioimaan selvästi asioita. Olkaa raittiita, olkoon ajatuksenne selviä, suoria, järkeviä. Valvokaa. Valvokaa, mitä teidän ympärillä tapahtuu, mitä te otatte elämänne, mitä te sallitte.
Kuinka moni isä ja äiti murehtii sitä, että ei tullut aikoinaan sanottua lapselle tai pantua selviä rajoja. Ei valvottu lapsen elämää määritystä vaiheessa. Ja sitten tuikin se vaihe, että se oli liian vuorossa. Kuinka monta surua ja itkua on kotona itketty sen tähden. Sitten kun on liian myöhäistä, on liian myöhäistä. Kun aikuistuu lapsi, hän tekee oman päätöksen. Isä ja äiti voi siihen vaikuttaa hyvin vähän enää. Silloin kun he ovat pieniä, silloin kun he ovat meidän holhouksen alaisia, silloin kun he ovat siinä, silloin me vaikutetaan heidän elämään. Me valvotaan heitä. Me valvotaan omaa hengellistä elämää. Mikä toimii, mikä ei, mikä on Jumalan sanan mukaista, missä siunaus on. Kuinka me päästään tähän voittoelämään sisälle, kun meillä on nämä kolme vihollista? Se on juuri tämä, mistä Ben luki jo tuossa alussa. Vastaus on hellu tai voima. Vastaus on siinä, että pyhä henki saa vallata meitä enemmän ja enemmän. Etenkin tässä maailman ajassa nyt. Me helluntalaiset, me puhutaan pyhästä hengestä, me puhutaan armolahjoista. Mutta missä on se todellisuus, missä on se voima, missä se näkyy? Että meidän oma elämämme olisi voittoelämää ja että me voitaisiin viedä sitä tuonne ulos niille ihmisille, jotka elää täydessä pimeydessä vielä. Tämä on haaste meille. Me ei voida olla vaan helluntalaisia nimellisesti. Meidän täytyy olla helluntalaisia kokemuksellisesti. Helluntai täytyy olla tuoretta elämää tämän hetkistä meissä, jos me aiotaan pystyä vaikuttamaan tässä ajassa Jumalan tahdon mukaisesti. Johannes 14. Jeesus lupasi, että hän lähettää toisen puolustajan. Mä käyn äkkiä nämä nyt läpi, aika rientää. Että hän lähettää toisen puolustajan. Hän ei jätä meitä orvoksi. Hän lupasi toisen puolustajan. Luukas 24:49. Jälleen Jeesus vahvistaa tämän, sanoi, että tämä lupaus, jonka hän on isältä saanut, odottakaa sen tulemista. Juuri ennen kuin hän astuu taivaaseen, hän sanoi, että odottakaa sitä. Apostolien teot 1:7-8, mikä Ben jo luki, tai ei lukenut tätä kohtaa, vaan seuraavan kohdan, hän luki ään, mutta minä luen tämän, koska se on hyvä, ja se on Jumalan sana. Apostolien teot 1:7-8. Ei teidän asianne ole tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut, mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, ja te tulette olemaan minun todistajani. Se voima tekee meistä todistajia, se Pyhä Henki todellisuus meissä tekee todistajia meistä. Ja kun Johannes puhuu Jeesuksesta, hän sanoi näin, että minun jälkeeni tulee toinen, jonka kengän palata minä en ole arvonneen päästämään. Hän kastaa teidät, minä kastan vedellä, mutta hän kastaa teidät pyhässä hengissä, pyhällä hengellä ja tulella. Ja tämä tuli on se, mitä me tarvitaan tänä päivänä. Se tulen todellisuus, joka polttaa kuonan pois. Joka polttaa kaikki sen ylimääräisen pois. Joka ottaa sen painolastin pois. Joka puhdistaa. Joka kirkastaa. Niin, että Jumalan elämä näkyy. Jumalan voima ilmestyy. Ja sitten kun me mennään tähän tapahtumaan toissa apostolien tekojen toinen luku, jonka Ben sitten kyllä luki. Kun helluntaipäivä oli tullut, he olivat kaikki yhdessä koolla. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus. Niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Se oli tulikaste. Ne tuliset kielet tuli ja jakautui heidän päälle. He saavat tulikasteen. Ja jos me luetaan apostolien tekoja eteenpäin, me nähdään, mikä vaikutus sillä oli. Heti ensimmäisen saarnan tuloksena 3000 ihmistä kääntyy Jumalan puoleen ja kokee pelastuksen. Ja muutaman päivän myöhemmin numeroja nousi 5000 ja niin se lähti menemään eteenpäin. Ja evankeliumi lähti kulkemaan ympäri maailmaa
koska nämä henkilöt täyttyivät pyhällä hengellä ja Jumalan tulella. Mäkin olen helluntalainen, mutta jotain puuttuu. Jotain vielä puuttuu. Pitäisi pystyä kääntämään vähän lisää voltteja päälle. Voimaa ja voltteja ja tulta, sitä me tarvitaan. Tänään on helluntai ja meidän tulee ajatella tätä kysymystä. Kuinka me voidaan elää tämän maailman keskellä voittajina? Kuinka sinä voit elää voittajana? Koska voittovoima on luvattu meille. Me tarvitsemme uutta Pyhän Hengen täyteyttä, kastetta ja ennen kaikkea tätä tulen kosketusta meidän elämässä. Pyhän Hengen tulen kosketusta. Nämä asiat ovat mielettömän yksinkertaisia, jos ne lapsenmielisesti ottaa vastaan. Sitähän Jeesus sanoi, että ellette ota vastaan Jumalan valtakuntaa kuin lapsi, te ette pääse sinne sisälle. Kysymys on lapsenmielisestä vastaanottamisesta ja uskomisesta. Luottaa yksinkertaisesti, näin se on ja nyt näillä mennään. Ei turhia järkeviä. Aika on rientänyt ja ruvetaan päättelemään tähän. Jos me voitaisiin tässä vielä rukoilla hetki. Avataan sydän Jumalalle, annetaan Pyhän Hengen koskettaa meitä, puhutella meitä. Saako Jumalan sanaa? Saako se tunkea lävitse erottaa, mikä on sielusta, mikä on hengestä. Erottaa meidän motiivit, asenteet. Naulita ne oikealle paikalle, että me tiedetään ja ymmärretään miten ja kuinka, mikä meidän asemamme on Jumala edessä tällä hetkellä. Jumala, joka on armon Jumala. Jumala, joka on antanut meille armon ajan. Hän on antanut meille mahdollisuuden vastaanottaa evankeliumia, uskon kautta. Uskoa se. Panna täysi luottamus siihen, mitä Jeesus teki. Minun edestäni, sinun edestäsi. Siinä on vastaus. Taivas antoi vain yhden vastauksen. Ja se on Jeesus. Se vastaus, jos ei riitä, niin sitten ei muuta vastausta ei ole. Jeesus todisti olevansa Jumalan poika ylösnousemuksensa kautta. Hän on elävä Jeesus tänä iltana. Elävä auttamaan sinua. Sama Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Sama Jeesus antaa sinun janoosi tänä iltana. Ota vastaan. Sinä kaipaat. Hän kuulee, hän näkee. Joka janoa, hän tulkoon ja juokoon. Joka janoa, hän tulkoon. Kukaan muu ei tule. Jano saa meidät hakemaan, etsimään, juomaan. Janoa on todellisuutta, oma elämäsi. Todellisuutta, joka vastaa kaikkea, mitä näet ympärillesi. Se todellisuus löytyy Raamatusta. Ja sen todellisuuden yläpuolella voi elää Jumalan voimasta ja armosta. Niin, että se ei luhista meitä alle. Halleluja. Kiitos Herra, että siunaat meitä jokaista täällä tänä iltana. Sinä rakastat. Sinä välität. Siksi sinä lähetit oman poikasi. Herra, anna meille se armo, että me ymmärrämme, mikä meidän sielun rauhaamme kuuluu. Onko meillä rauha sinun kanssasi? Olemmeko me vastaanottaneet anteeksi antamuksen? Olemmeko me tehneet parannuksen omassa elämässämme ja kääntyneet sinun puoleesi? Olemmeko me tehneet täyttä totta sinun edessäsi? Herra, se ei riitä, että me olemme hyviä ihmisiä. Se ei riitä, että me tunnemme rauhaa. Vaan se riittää, että sinun veresi osaa puhdistaa meidät.
että me olemme antautuneet sinulle. Että me olemme eräänä päivänä sanoneet, että tässä olen, teen kanssani mitä haluat. Herra oli vaikka valmis kuolemaan sinun edessäsi. Olen valmis antamaan kaikkeni sinulle. Saako se olla todellisuutta? Herra, mä rukoilen oikein väkevästi, että siunaa tätä seurakuntaa. Anna tänne väkevät herätyksen tuuli. Anna tänne oikein väkevä rukouksen henki, joka vaikuttaa tässä seurakunnassa. Anna ilmestystä siitä, mitä sinä haluat tehdä, kuinka sinä haluat vaikuttaa. Että kaikki teennäisyys ja pinnallisuus on pois. Ja että todellisuus on sitä, että me janoamme sinua, me etsimme sinua. Herra, sinussa on vastaus tämän paikkakunnan ongelmiin ihmisten elämään. Me haluamme nähdä, että sinä voit olla kuningas tällä paikkakunnalla. Sinä voit olla herrojen herra. Ja että tällä paikkakunnalla sinun nimesi kunnioitetaan. Ja että täällä tuulet, herätyksen tuulet ja tulet. Tuulet puhaltaa ja tulet palaa. Halleluja. Herra, kiitos siitä, mitä teet. Koska se on se ainoa asia, joka muuttaa yhteiskunnan. Se on ainoa asia, joka muuttaa. Mikään muu ei muuta. Halleluja. Kiitos, Herra, että siunaat jokaista täällä. Anna meidän kokea, että sinä olet armahtava Jumala kaikesta huolimatta, vaikka näistä asioista on puhuttu. Anna meidän tajuta, että meillä on vihollisia tässä maailmassa. Hyvin lähellä, omassa povessakin. Että voisimme asennoitua oikein ja ymmärtää, miksi asioita tapahtuu niin kuin niitä tapahtuu. Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Siunaa.